Tässäpä on todennäköisesti tämän reissun kuule kaunein, hienoin jalkakivi. Siis ei ole tosikka. Täällä joka nyppylällä on jotakin erikoista. Katsokaa vaikka näitä. Niin on se semmonen kodan muotoinen ja yläosa on valakkea. Ja ihan selvästi näkyy se valakkeus tänne asti. Kun tuonne on monta kilometriä. Ja tähän tulee joku varaus. Se nyt ei ole normaali sähkövaraus, mutta joku varaus, jotakin energiaa. Niin. No niin, tervehdys. Täälläpä ollaan Kilpisjärvellä. Tuosta lähin tuosta Kilpisjärven rannasta ja on tässä menossa kohti Ailakkajärveä ja tässä on 5 kilometriä, tämä on nousua koko ajan, että on aika raskas heikkokuntoiselle ja varusteitakin on parikymmentä kiloa ainakin. Kuvausvehkeitä on 3 videokamerata ja on varaa akkuja ja powerpankkia ja sun vaikka mitä niin Mutta eipä valiteta, täällä on hyvä keli on ja tuota olisi tarkoitus tutkia täällä näitä jalkakiviä. Täällähän minä kävin käytiin 5 vuotta sitten kalassa ja silloinhan niitä löytyi täältä. Niitä tuossa kateillaan ja melkein joka nyppylällä on tuossa mitä kiikari on tuossa kateillut, niin näkyy olevan jonnin sorti mielenkiintoisia kohteita olisi. Mutta ei nyt malta jäädä tähän matkan varrelle. Niin, mulla on teltta mukana ja pistän teltan sitten tuonne Ailakkajärvelle. Siitä teen sitten pistoja. Yksi tärkeä kohde olisi seitä olisi siellä. Siellä. Mikäs vaara se nyt oli? Pirmisvaara, kun se oli. Siellä ja sen semmoista. Palatapa kohta tutkimukseen. Tässäpä on todennäköisesti tämän reissun kuule kaunein, hienoin jalkakivi. Ja on todella upea. Vielä tuonne päällyskivikin on. Siinä on 3 on noita jalkaa siellä ja Mikä tämmönen on tämä Siis todella upea, ei voi kyllä muuta sanoa. Eli tässä on nämä jalat. Kyllä tässä kun painoa on paljon, niin sen kopissoo tuolla. Tämä on vähän isompi. On tämmönen matalampi ääni. Mutta täällä on sitten aivan eri värinen on tämä kivi. Oho. Aivan, mitähän lie tuo kivi? Se on tuommoista vihertävää jotakin. No, muut on niinku tuommoista tavallista kiveä. Vähän niinku tavallista kiveä. Ja tämä on. Joo. Ja katsokepa tuotakin kiveä. Joo, kyllä se jääkaasa se varmaan on nämä tänne asetellut nämä kivet. Niin on se kyllä niin laitettu. Museovirastolla on sivusto, jossa on merkittynä näitä muinaiskohteita. Eli
siellä on niinku vanhoja asutuspaikkoja ja semmosia nuotion pohjia on täältä Aalekkajärveltäkin on Ja sitten sieltähän pystyy valittamaan myös niinku luonnonkohteet. Mitkä nämähän on virallisesti niinku jääkaaven tekemiä. Mutta eipä ole edes merkitty niihin luonnonkohteisiin. Onpa outo juttu. Elikkä nyt minulla on Aalekkajärvi täällä valittu. Ja niin täällä ei näy, täällä pohjoispuolella näkyy tuommoinen, mikähän tämä oli, tämä ei anna nyt aakasta, mutta siinä oli joku vanha muinainen asuinpaikka. Ja sitten jotain nuotion pohjaa tuolla, mutta sitten kun mennään tästä tähän, missä minä nyt olen, eli minä olen nyt jossakin näillä mainoilla. Ei tässä ole mitään. Ei kerrassa mitään. Eli täällä kun katsotaanpas arkeologiset kohteet ja informaatio. Eli informaatio tähän, mitä nämä on nyt tämä, eli kiinteä muinaisjäännös on kohde muinaismuistolain tarkoittama arkeologinen jäännös. Sitten on luonnonmuodostuma. Kohde on ilmoitettu arkeologisena jäännöksenä, mutta on tarkastuksen tai muun tiedon perusteella todettu luonnon prosessien tuotteeksi. Tavallisempia ihmisen toimintaan liitettyjä luonnonmuodostumia ovat erilaiset geologiset muodostumat, kuten muinaiset rantamuodostumat, perunpellot ja luolat. Eli minä nyt olen tässä. Aika jännä juttu, että ei olisi luonnon kohteisiin. Tuossa rupesin miettimään, että johtuisiko se siitä, että näitä on niin monta, että jos niitä laitettaisiin kaikki nämä luonnonkohteet, niin sitten ihmiset rupesivat tässä kartalla katsomaan, aha, näitähän on täällä satoja, niin tämmöisiä, että ei hitsi, että ei voi olla kyllä jääkaas näitä tehnyt. Johtuisiko se siitä? Tämä menee vähän tämmöisen salaliittoteorian juttu, mutta väkisin niin tästä tulee kyllä niin kysymysmerkkiä. Aika iso kysymysmerkki tulee vielä tähän touhuun, että mitä tämä oikein on? Mitä tämä on tämä touhu oikein? Mutta sitten tämä seita, minnekä olen tässä sitten menossa, niin se on merkitty kyllä. Se on merkitty kyllä seitakivi tuossa. Siis ei ole tosikkaa. Siellä joka nyppylällä on jotakin erikoista. Katsokaa vaikka näitä. Minäpä otan tämän kaverin tästä virtiin. Ja siinä on tehtynä tuommoinen tämmöiset maisemat täältä on. Entäs sitten täällä? Mitenkä on tämäkin kuule laitettu? Joku varmaan täällä erämaassa ihan huvikseen on käynyt täällä laittelemassa. Tältä puolella sitten. Tuolle laitettu. Onhan tuo nyt ihan selkeästi laitettu, eikä ja tännekin jää tämmönen kaikukoppa sitten. Mutta tuo on kyllä kaikkea huikeeta, pikkukivi. Eli tämäkin kivi tavallaan 3 kohdasta ottaa kiinni. Eli se on nyt 2 pienen kiven varassa eistä ja sitten on takaa on tietty tässä kalliossa. Tämä on kyllä oikein taidon näyte. Siinä on pistetty 2 pikkukiven varraa ja perästä on sitten tuossa kalliossa. Ja varmaan siellä nyt katsojat arvaa, että tätäkään ei ole siinä museoviraston karttajutussa. Miksi? Jääkaasko se on tämä tehnyt? Onpa persketi, on nyt kyllä jääkaasko.
No, siellä sitten joku verrellä, joka sitten kyseli, että no, kukaan niitä on tuolla. Eihän täällä ole puitakaan, mitä kammeta näitä ylös täällä erämaassa. Työkin varmaan niin, että täällä on elukkata kyllä niin mahdottomasti. On niin tyyni tämä keli ja on kyllä hirveästi. No, ei vaivuta synkkyyteen, mutta joten niin mulla on semmonen kutina, että nämä liittyy maapallon värähtelyyn, joten semmonen, että harmonisoidaanko näillä sitä värähtelyä tai joten niin. Vai onko nämä sitten jotta energiageneraattoreita, muinaisen sivilisaation energiageneraattoreita. Että onko se Suomen historia se, mitä meille on kerrottu? Että mistä puhutaan niistä epävirallisesti näistä Suomen kuninkaista, niin onko se toilla ollut semmoinen mahti kuningaskunta ollut aikanaan ja liittyisikö nämä sitten siihen, että onko tämä niiden joku energiaverkosto, vai onko ne sitten harmonisoinut tätä maapallon värähtelyä tai jotakin. No, siinäpä on vielä mielenkiintoisia juttuja, ennen kuin selitin. Joku karhun kansahan täällä on selvästikin asunut. Se näyttää tästä suunnasta ihan karhulta, mutta tuolta päin se on ihan sitten erinäköinen. Upea on kyllä. Hyvä keikarilla katsella missä on kivi. Eikö ole mahtava? Mahtava paikka. Ai hitsi. Se on Ailakkajärvi. On. Ei kuulu aatojen pörinä tää. Elikkä tuolla vastarannalla on tuo minun majapaikka. Tuolla näkyy näpä zoomaan. Elikkä tuonne päin ja tuolla on sitten tuota. Elikkä tuolla näkyy tuo kämppä. Siinä kämpän luona on mulla teltta. Näkyykö vihreä teltta? Näkyy tuolla, joo. Siinä joku muun teltta on siellä. Mutta siellä on minulla majapaikka ja on. Elikkä tämä oli tulopaapetus. Nyt meni matkan tekkoon tuossa kun tulin tänne ja kaikenlaista juttua. Niin muutama kivi tuossa nyt löytyy jo. Huomenna olisi tarkoitus lähteä, että tuolla näkyy Termisvaara. Siellä on seitä on tuolla. Siinä joku 5 kilometriä ehkä olisi sinne. 4-5 kilometriä ehkä. Käypä siellä Se olisi yksi semmonen pääkohde seitä. Joo. Täällä ei kovin pitkälle pääse, ettei törmää johonkin outoa. Tuossa. Siinä. Ai hitsi. Tämäkö näyttää teistä jääkaapin tekoisilta? Tänne on pikkusten nappuloiden. Taikka tämmöisillä kivillä on tuettuna tämä. Tämä on vielä tämmönen punainen kivi. Niin kuin yleensäkin on näissä jalkakivissä punainen kivi. Tuolla oli yksi vihreä. Tässäpä on menossa nyt tuonne Termisvaaran seidalle. Tässä jos saat tuolla rinteessä olla. Katsotaanpas kiikarilla, näkyykö sitä. Se on semmonen 4 metriä korkea kivipaasi
tuohon. He. Niin on se semmonen kodan muotoinen ja yläosa on valakea. Ja ihan selvästi näkyy se valakeus tänne asti. Kun tuonne on monta kilometriä. Joo, onpa mahtava. Tuonne noin, mutta minä kaaran tuolta noin. Ja tuossa on semmonen suoalue, niin kaaran tuolta ja katsotaan onko tuolla sitten mitään. Mutta se on, tämän päivän pääkohde on tuo Seita. Seita tuota ja täältä löytyy tämmönen istuva koira. Sessu on siinä. Siellä se on Seitakivi, näkyy jo paljolla silmälläkin tuolta. Elikkä sinne siis. Tännepä on laitettu uhreja ja rahoja on tänne laitettu ja sitten on kvartsimöhkäleitä on tuotuna tuolta. Ja sitten on poron sarvet on tuossa ja kyllä tämä on vielä käytössä. Tässä on hyvät energiat tässä paikassa. On semmoset, tulee semmoset energiarenkaat tulee tuohon vielä niinku. Ja sitten se ulottuu tuonne
En lähtenyt mittaamaan, varmaan ulottuu aika kauas ne renkaat. Sitten on semmonen, niinku semmoisiin joihinkin kiviin tullut semmonen ristilinjat, niin tähän tulee semmonen risti ja olikohan se ottaa 70 metriä tuossa tuonne päin olisi. Tai minnekä suuntaan se nyt onkaan. Kyllä, nytkään se olisi pakko tästä lähteä jatkamaan matkaa. Vaikka tässä on oikein mukava olla. Tässähän voisi vaikka tuntitolokulla istuskella ja katsella maisemia. Ja sää on mitä mainio. On lämmintä ja pikkusen tuuleksi, ei ole itikoita. Ja on. Matka on mennyt hyvin. Ja tuolla näkyy tuolla taustalla tuo Ailekkajärvi. Sieltä lähin aamulla ja oikeastaan tuota Kumparen takka. Tässä on sitä samaa järveä. Nyt olisi tarkoitus mennä tätä reunaa ja katsella vähän mitä on tuolla ja ei kai se. Kahvit on juotuna ja kun matka jatkuu. Tämmösiä täällä. Aika jännä muoto. Ja täälläkin on pienten kivien päälle on laitettu tämä lepää. Eli tämä on kylläkin irti. Tämä on lohennut tuosta. Mutta siellä on tuommoista pientä kiveä on tuolla alla. Tuleeko tästä sitten joku energia Kyllä, tuossa luvan kysyin jo ja aika voimakkaat energiat on tässä. Todella voimakkaat tässä Niin. Tässä minä mittasin tämän kiveen, että lähteekö tästä mitään energiaa. Täällä on niinku tämmönen heiluri heiluu näin. Mutta täällä päässä on negatiivinen. Sitten kun minä siirryn tänne, niin täällä on positiivinen täällä puolella. Ja tähän tulee joku varaus. Se nyt ei ole normaali sähkövaraus, mutta joku varaus, jotakin energiat. Onko se nyt miinus vai erimerkkiset kuitenkin. Että onko se meidän sähköstä, ei voi käsittää sillä tavalla, mutta eli tässä nyt on kahta erilaista energiata. Ja lähettääkö tämä jotakin energiata sitten? Joo. Tämä on laitettu tämmöiselle hyvälle paikalle. Tässä on aika hyvä Joo, matka jatkuu. Tuo vähän niinku tuo seitäkivi, niinku pienoiskoossa. Aika mahtava. Hyvä löytö. Tässä on tämmönen tasainen kohta täällä, vähän tämmönen huippu, niin tää ihan huipulla tuolla vielä nousee tuonne. Kohta nostan tuonne vähän ylemmäksi vielä. Tässä on tämmönen välitasainen ja tämä. Joo. Tuossa äsken jo pyysin luvan mittailla, niin kyllä tuli oikein todella positiiviset energiat. Minäpäs mittaan tuosta kiveistä. Niin tämä mikin johto teidän riittää. Eli kiveen energiata mittaillaanpas Joo. Tässä on tämmönen positiivinen energia on kivessä. Mutta sitten täällä huipussa, niin täällä se yltyy tämä Kyllä, täällä on todella kovat energiat. Positiivinen energia tässä. Ja tässä vähän mittilöä niin on semmoset energiarenkaat tässä kanssa. Ja muuten on semmonen positiivinen värähtely tällä koko alueella.
poronsarvet tuolta. Vetään tämä. Ja taas löytyi tällainen. Aivan käsittämätöntä. Tämä on niinku kahdella kivellä on tämä tuettu ja sitten takaa on niinku tuosta tämän kiven nokassa. Että mikä on tämä? Mikä on tämä? Joo. Tälle videolle en ole ottanut kuin tämmöiset kaikkein parhaimmat. Että vähän semmosia kiikun kaakun, mitkä vois olla luonnon tekemiä, niin on jättänyt poikki. Mutta tämä on kyllä taas aivan ihan selvästi, että tämä on niinku joku älyllinen olento. Onko se ihminen ollut sitten vai joku muu, mutta tämä kyllä vaikuttaisi älyllisen olennon tekemältä. Eli tämä herättää ihmetystä. Tässä on näin iso tämä kivi. Tämä on pitänyt laittaa tämä juttu niin ihan tänne reunaan. Ihan tänne reunaan. Ja miksi tämä ei laittu tähän? Miksi tämä ei laittu tähän keskelle? Johtupi siitä syystä, että tässä on semmoinen maa-energiakohta. Ja se maa-energian keskikohta on just tässä kohdassa sattuu olemaan. Tässä on semmoiset energiarenkaat taas jälleen kerran. En tiedä, onko minä turahtanut niihin vai näinkö minä niitä joka paikassa, mutta näissä on yleensäkin on semmoinen energiarenkaat. Ja tämä on siinä keskellä. Sen takia se on laittu tuohon reunaan. Niin. Ailakkajärvi jäi tuonne Kumpareen taakse ja kello on jotakin, olisiko 7 aamulla tuossa ja lähdin ihan oikealla aikaa. Tuossa yöllä satoo vettä ja niin. Joo, onpas se aika jännä juttu. Että täällä on tämmösiä täällä erämaassa, niin niitä on täällä käsivarressa niin ihan joka paikassa. No, ei lainausmerkissä joka paikassa, mutta on näitä ympäri Suomea. On Ruotsissa on ja Puolassa ja sitten tuolla Venäjän puolella. Ja mikähän kulttuuri niitä nyt on sitten oikein tehnyt? Siinäpä hyvä kysymys. Niin, minäpä näytän teille vielä yhden jutun. Palataan. Tulin tänne saanan huipulle ja täällähän näitä vasta on. Tässäkin on yksi hyvä esimerkki. Virallinen teoriahan se on näille, että sulamisveet on kulkenut tuosta ja se on sitten jättänyt nuo kivet tuonne alle ja tämä on jäänyt tähän päälle sitten.
Entäs tämä? Siinä on oikein, se on justiinsa 3 kiven päälle laitettu. Näkyyköhän se? Tuolla ihan on tommonen, tuolla perillä tommonen yksi pikkunen kivi sitten. Katsotaan, nämä on niin matalia nämä, että mäpäs vähän zoomailen tuonne. Tuleeko siinä sitten joku resonaatio? Eli 3 kiven päälle on tämä laitettu. Ja tuo viimeinen tuolla takana on semmonen pikkunen nappula. Nappula, siellä on nyt jotakin roskaa on tuossa, mutta pikkunen nappula on siellä. Mäpäs kierrän sille toiselle puolelle. Tuo zoomi tuota. Ja tämmönen kivi. Ja tämmöiset on täällä maisemat. Upeat on maisemat. Elikkä taas. Tämä noudattaa sitä samaa kaavaa. Elikkä se seisoo niin kuin 3 jalalla. Elikkä tuo yksi kantti ottaa tuohon isompaan kiveen ja sitten 2 on 2 pienillä kivellä sitten tuettuna . Siis aivan käsittämätöntä on tämä touhu. Elikkä tämäkin, näettekö tämä niinku että jääkaas olisi tämän tehnyt? Tämä noudattaa aivan samaa kaavaa kuin ne muutkin. Muutkin mitä on tässä nyt tullut eteen. Ja näitä on täällä joka paikka täällä. Tässä vähän isompi yksilö. Samalla lailla 3 jalan varassa. Kyllä, ja kyllä se ihan näyttää, että se olisi niin kuin laitettu. Sieltä. Noin. Ja tuolla tavalla joo. Elikkä 3 jalan varassa se on. Näistähän voisi tehdä vaikka monen tunnin video, mutta ette tuo jaksaisi katsoa, kun näitä on kiviä niin paljon. Että Nämä kivet on laitettu semmoiseen energiakohtiin aina. Maa-energiakohtiin. Että mitä niillä sitten on tehty? Että onko sitä harmonisoitu energioita? Onko nämä vielä käytössä? Vai onko ne joskus ollut tuhansia vuosia sitten joku kulttuuri näitä tänne laittanut ja sillä oli joku tietty tarkoitus? Lähettääkö ne jotain energiata? Mutta en kyllä usko, että jääkaas on. Mikä todennäköisyys on, että aina 3 kiven varraan laittaa. Ja tuommoiset pikkunappulat aina tuonne
Niin. No, olisiko tässä Suomen muinaiskulttuurissa niin vähän tutkimista? Että onko se sitä, mitä meille on kerrottu? Niin kuin tuossakin oli tuo infotaulu, että tänne niin kuin asutus tuli niin kuin 1900-luvun alussa ja sitä ennen lappalaiset tiellä vaan vähän kuleskelleet. Tai entäpä jos mennään vaikka 1000 vuotta taaksepäin, muutama 1000 vuotta taaksepäin, että onko silloin täällä ollut joku kulttuuri, mikä olisi näitä tehnyt? Vai onko vielä vanhempia? Onko sitten jopa niin hurjia juttuja, että kun meikäläinen uskoo siihen Atlantis, että se on ollut Atlantis joskus muinoin ammoin ja se on sitten tuhoutunut ja sieltä on sitten pelastautunut osa mennyt Egyptiin ja osa tuonne Etelä-Amerikkaan ja sille, että olisiko sitten osa tullut heistä tänne ja tämä olisi niin kuin heidän tekoisia, että jotain semmoista teknologiaa, mitä me ei vielä ymmärretä. No, tämä menee jo aika hurjiin juttuihin, mutta ei näitä mukava, näitä on spekuloja ja oikeastaan parempi teoria kuin jääkaasteoria. Että näillä mennään ja maallikkotutkija jatkaa taas sitten joskus. Selvä, hei. Mitäs asiaa sulla seinälle oli?